Tervepä terve. Joo, Euroopan unionista sitten tuli hienot päätökset taas on tulossa, että kaikki remonttiin Suomessa ilmastonmuutoksen nimissä. Karkeasti ottaen taas 21 miljardin laskutulossa suomalaisille. Eikö kuulosta hyvältä? Tehtaita ajetaan alas. Mitähän, mikähän tämä Suomen tulevaisuus tällä menolla tahtoo olla? Että missä kohtaa ne sitten Euroopan unionin tai pankin että aika on nuo meidän eläkevarannotkin ottaa heidän käyttöön, kun me olemme niin taloudellisesti tehneet tämän Suomen kannattamattomaksi. Herätkää. En mitään muuta toivo suomalaisilta normaali ihmisiltä, että herätyisi. Nyt pitäisi herää, ollaan puolueettomia, pyritään puolueettomuuteen. Tuo, tuolkin näyttää nyt Amerika, Amerikassa pankit menee nurin ja ne ruinaa Kiinalta rahaa ja nyt ne on niillekin alkanut päätä jenkit koko pitkin vuotta saatana tässä Saudi-Arabia varottu Amerikkaa, että jos tuette Ukrainaa Venäjän vastaisessa sodassa, niin ne liittoutuu idän kanssa, kun ne on ollut tähän mennessä Amerikan liittolaisia. Niin tää niinku ei hyvältä näytä. Ei missään olomuotoa näytä nyt tämä tilanne hyvältä. Euroopassa on mielenosoituksia joka puolella. Niitä ei valtamedia uutisoi. Noin 20 prosenttia noussut kustannukset Euroopassa ja palkatko pysyy suunnilleen ennallaan, niin siis konkurssialot on joka puolella Eurooppaa. Urania ei Eurooppa nyt oikein tahossa, mistä. Sakemannit laittaa kivihiilivoimaloita pystyyn, minkä kerkee. Se se on sitä ilmaston kannalta sitä parasta. Näille viherpiiperteille. Itse en tähän ilmastonmuutokseen usko muuta kuin sen verran, että se tapahtuu ihan automaattisesti, riippumatta ihmisen toimista. Joo, eihän tässä tälle päivälle tämän kummempia tuota, ajatuksia, että katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan.